Moikka moi! Mä ajattelin tähän kohtaan tehdä nyt jo toisen osan tässä tallissa asuneet hepat storytimeista. Eli jos et nähnyt sitä ensimmäistä osaa, niin käy ihmeessä katsomassa se. Mä linkkasen tonne videon alle ja se löytyy myös sieltä mun Storytime-soittolistalta. Mutta siis näiden storytimien tarkoituksena on käydä läpi kaikki mun tallissa asuneet keppihevoset. Ekassa osassa tosiaan käytiin läpi vuodet 2000-2010 ja sille videolle tuli 32 ensimmäistä kepparia. Ja verrattuna siihen ekaan osaan, niin näissä seuraavissa osissa tosiaan alkaa olemaan jo vähän enemmän videoklippejä, koska tuolloin 2010 jälkeen alkoi olemaan justiin kännykkäkameroita ja muistan, että meille tuli silloin digikamera, joten mä kuvasin sillä aika paljon ihan niin kuin kuvia ja myös videoita. Mutta sen pidemmittä puheitta lähdetäänpä nyt katsomaan, että millaisia heppoja mulla on ollut siinä noin 2010 tai 2011 ja 2012 vuosina. Viime osassa tosiaan jäätiin Micheliin ja nyt jatketaan sitten ensimmäisenä tällä Hannibalilla. Tää oli tällainen aika pienikokoinen ostoheppa, jolla oli alun perin sellainen vaalearuskea muhairharja, mutta se ei oikein sopinut sille, niin mä sitten vaihdoin sen. Ja Hannibal päätyi sitten myöhemmin mun kaverille, kun se oli itselle vähän sellainen niin kuin liian pieni ja kevyt heppa. Seuraavana tuli sitten myöskin ostoheppa nimeltään Banana Split. Vaikka se oli ulkonäöltään tollanen tosi nätti kirjava, niin sen kaula oli jotenkin silleen liian pulska ja pyöreä, niin sillä ei oikein ollut sen takia mukava ratsastaa, ja se vähän niin kuin heilui siinä kepissä. Niin sen takia tästä tammasta ei ole hirveämmin kerrottavaa, sillä ei tosiaan tullut ihan hirveän paljon ratsastettua, eikä se muutenkaan ollut sellainen niin kuin aktiivisessa käytössä oleva heppa. Siirrytään sitten BR Big Splashiin, eli Nössöön, joka oli myöskin ostohevonen. Ja etenkin muistan, että Nössö oli sitä aikaa, kun toi Suomen Keppihevosfoorumi, niin se oli silloin tosi aktiivinen. Ja saattoi olla, että Nössö oli ensimmäinen heppa, jonka mä ostin niin kuin sen foorumin kautta. Ja se foorumi oli tosiaan sellainen keppariharrastajien tosi suosittu kokoontumis- ja juttelupaikka ennen kuin, oli Instagramia. Eli suunnilleen kaikki keppariharrastajat pyöri siellä foorumilla silloin. Itekin tuli silloin aika aktiivisesti pyörittyä siellä foorumilla, vaikka en nyt ihan hirveästi mihinkään keskusteluihin osallistunut. Niin muistan, että kuitenkin noita heppa-arvosteluja tehtiin aika paljon silloin foorumilla, ja myös mä tein niitä arvosteluja. Ja käytiin myös omia heppoja sitten arvosteluissa ja näyttelyissä ja kaikesta tällaisesta, mitä siellä foorumilla silloin oli. Ja noihin aikoihin mä aloin sitten myös itse harjoittelemaan enemmän kangasheppojen tekemistä. Yksi ensimmäisiä kokeiluja oli tällainen Fiora Selvagio, eli Fiona, jolla oli ehkä maailman vinoin suu. Se ei tässä kuvassa oikein näy, koska mä yritin ottaa tämän kuvan sellaisesta kuvakulmasta, että se vinosuu ei näkyisi. Ja sitten laitoin sille tollasen alaturparemmin tuohon suht kireelle, että se vähän pysyisi paremmin se suu, jotta se ei ollut ihan hirveän onnistunut. Ja sitten oli tällainen valkoinen poni, jolla oli ihan liian pitkä suu, ja sitten noi leuat on tosi paksut, kuten ehkä näette. Tälle mä en muistaakseni ikinä antanut nimeä, ja se oli enemmän sellainen kaappiponi aika pitkään, kunnes sitten myin sen. Seuraavaksi on Black Pearl, tollainen aika ohut ja pitkäkaulainen kaveri. Ja sitten on Rodrigo, joka oli myöskin tällainen hyvin ohut heppa ja hyvin lyhytkaulainen. Sitten tässä näette Royal Dancerin, joka oli tosiaan siitä edellisellä videolla olleesta tarantulahepasta tehty hieman paranneltu versio. Eihän tääkään nyt mikään muotovalja tietysti ollut, koska materiaalit oli aika rajalliset. Käytiin siis tähän sen vanhan hepan kankaan, ja harjasta nyt sitten tein tollasen mustan, kun se alun perin oli valkoinen. Sitten oli yksi tällainen aika katastrofiheppa, josta mulla ei edes ole kunnon kuvia, vaan joku tällainen yksi kökkökuva. Niin tässä kuvassa komeilee Nikrum Magister. Se oli tuollaista ihan hirveätä samettikangasta ja sen merkit mä tein jostain valkoista huovasta. Eli aika hirvittävä heppa suoraan sanottuna. Ja myöhemmin tein tästä sitten Geysirin, joka oli jo vähän paremman näköinen. Seuraavana päästäänkin 2013 ja 2014 vuosiin. Tuolla mä tein entistä enemmän heppoja ja tuli semmonen yksi käännekohta mun keppariharrastukselle, koska tutustuin silloin Hileeseen, joka oli sitten hyvin pitkään sellainen mun lähestulkoon idoli ja paras kaveri. Hän opetti mulle ihan tosi paljon keppareiden ja varsinkin varusteiden tekemisestä. Ennen tätä lähinnä oli ollut sellaisia lankavarusteita, joten Hile antoi mulle tosi paljon vinkkejä just siihen, että miten tehdään just parempia varusteita ja myös heppoja. Kaavoja ei tosiaan tuohon aikaan vielä ole oikeastaan tehty, eli hepat piirrettiin vaan vapaalla kädellä kankaalle.
Ja mä en oikein tiedä, mutta jotenkin ihmeellä mä onnistuin tuolloin tekemään pojun, joka on mulla vielä tänäkin päivänä. Eli verrattuna niin kun varsinkin mitä mun hevoset oli tohon aikaan, niin poju oli tosi hieno keppari ja mun mielestä se on siis vieläkin ihan hieno. Eli siis CH White Starlight, tutummin poju näki päivänvalon joskus 2013 vuonna. Ja sitten sen perään tuli aika pian Josefina eli Jossu. Ne oli molemmat andalusialaisia rodultaan ja niiden innottamana sitten perustin ja nimesin mun blogin. Silloin se kulki nimellä Andalusialaisten matkassa. Keppariblogit oli tosi yleisiä tuohon aikaan ja vaikka itse taisin lukea vaan niin kuin Hileen blogia, niin silti mä perustin oman blogin ja ihastuin siihen hommaan. Mullahan on edelleenkin niin kuin toi sama alkuperäinen blogger-sivusto olemassa, ja mä julkaisen edelleen sinne noin kerran kuukaudessa blogikirjoituksen. Yleensähän mä nykyään vain esittelen niin kuin kuukauden aikana valmistuneet tilarit ja myyntihepat ja joskus jotain varusteitakin. Ja sitten joskus harvemmin saatan kirjoitella kuulumisia tai jos on jotain muuta höpöteltävää sinne, mutta ei mua bloggariksi enää voi niin kuin sanoa. Ja tossa tosiaan mun andalusialaiskatras kasvoi vielä yhdellä, eli Pirate of the Caribbean, eli Pirate liittyi silloin tuohon andalusialaislaumaan. Ja noi Jossu ja Pirat ei ehkä ollut aivan niin onnistuneita kuin poju, koska kaikki oli tosiaan vapaalla kädellä piirrettyjä, ja näille kahdelle tuli ehkä vähän liian lyhyt kaula verrattuna sitten niin kuin pojuun. Mutta silti molemmat oli aika aktiivisessa käytössä aika kauankin, ja Jossulla jonkin verran silloin kisasin. Jossuhan kävi mulla myöhemmin tuossa kunnostuksessa, sen omisti silloin joku mun leiriläinen, niin hän halusi, että Jossulle uusittiin muistaakseni ainakin niin kuin harja, ja jotain muitakin pieniä kunnostuksia tein. Olisiko se ollut peräti niin, että tämä leiriläinen halusi myydä Jossun mulle, niin muistaakseni ostin sen kunnostuksen yhteydessä tai sitten myöhemmin niin kuin takaisin itselleni. Ja se on muuten ainut heppa, jonka myymistä mä oon aikoinaan katunut. Mutta kuitenkin, kuten arvata saattaa, niin kävi niin, että aika oli kullannut muistot kyseisestä hepasta. Ja koska en enää silloin, kun ostin sen takaisin, niin ratsastunut enää niin aktiivisesti, niin sen takia sitten myin Jossun uudelleen eteenpäin jonkun ajan kuluttua. Tuon andalusialaiskolmikon jälkeen tuli sitten ostoheppa Husaari. Tähän aikaan alkoi olemaan niinku tuollaisia ensimmäisiä tummennuksia keppareilla. Kuten tässä näemme, Husaarillakin on tällaiset tosi hienot tussitummennukset. Ja sitten mä tein itse tällaisen Shettiksen, Kasin ja myös Mestenan. Ja ette muuten ikinä arvaa, että mistä Mestenan nimi on peräisin. No tietysti saman nimiseltä kepparin tekijältä, joka edelleen tekee heppoja. Ja Mestena alkoi olemaan noihin aikoihin sellainen niin kuin aika kuuluisa. Ja just noin vanhat meshepat oli aikoinaan yksi ja mun lemppareista, vaikka en sellaista ikinä omistanutkaan. Mutta tosiaan tämän kirjavan yksilön nimi oli sieltä inspiroitunut. Ja olisiko sitten ollut niin, että tämä Mestena ja sitten tämä kuvien mustavalkoinen tsunami piirrettiin ehkä Hileen kanssa yhteistyönä, mutta muuten ne on niin kuin mun tekemiä. Ja tämä tsunami oli eka ja varmaan ainut marvari, jonka mä oon tähän mennessä tehnyt. Yksi mun suosikki, mitä mulla tuolloin oli. Sitten tuli tällainen söpö ostosetti Snipsu. Olisiko tääkin ehkä peräti tullut sieltä Kepparifoorumin kautta, jos en aivan väärin muista. Ja totta kai mun piti sitten tehdä tälle settistamma-kaveriksi, joten mä tein tällaisen pitkäharjaisen Little Mermaidin eli Melodin. Tuolla mä ratsastin itse tosi aktiivisesti ja myös tein heppoja silleen niin kuin suht aktiivisesti, varsinkin niin kuin verrattuna mun harrastuksen alkuaikoihin. Ja paljon tuli kepparoitua Hileen ja sitten muutaman muun kepparikaverin kanssa. Eli tosiaan tuolloin 2013 aloin enemmän niin kuin aktiivistua keppariharrastuksen kanssa ja siitä tuli sellaista niin kuin sosiaalisempaa. Sitten mä tein Mandalain. En oikein muista, että miksi mä en ratsastanut sillä hirveästi, vaikka se oli ihan niin kuin nätin näköinen. Olisiko se ollut ehkä vähän liian painava, voi olla. Ei nämä hepat muutenkaan ollut mitenkään niin kuin mahtavasti täytettyjä, kun silloin ne vaan tungettiin täyteen vanoa, kun ei ollut mitään niin kuin täyttöohjeita missään. Ja muutenkin mä vasta harjoittelin niin kuin NS-parempien heppojen tekemistä tuolloin. Joten näiden täyttö ei tosiaankaan ole ihan mikään paras vielä, kuten ehkä näistä kuvista saatatte nähdä. Mutta seuraavaksi tuli sitten tällainen Snooty, joka oli sellaisesta tosi venyvästä mikrofliisestä tehty. Eli kuten näistä kuvista näette, se on tällainen niin kuin ihan hirveän venynyt ja muodoton möhkäle. Ja se johtuu siitä, että tämä kangas olisi tosiaan tarvinnut niin kuin tukikankaan. Mutta kuten arvata saattaa, niin ei tuolla ollut tietoakaan mistään tukikankaasta. Nykypäivänähän se on semmoinen aika yleinen, että tukikangas on niin kuin yleisessä tiedossa keppariharrastajien keskuudessa, mutta ei tohon aikaan tosiaan ollut mitään tietoakaan, että keppareihin voisi laittaa jotain tukikangasta tai että ylipäätään sellaista on olemassa. Niin joo,
Tää Snowti on tosi hyvä esimerkki siitä, että jos ei laita tukikangasta tollaiseen tosi venyvään kankaaseen. Siirrytään sitten jo vähän 2014 alkuvuoteen. Tuolla mä ostelin aika paljon heppoja, enimmäkseen just Hileeltä. Ensimmäisenä tässä on tällainen suht jättiheppa Entru, josta sitten lähti kunnon heppojen ostelu- ja keräilybuumi. Ja tuolloin mä olin sitten myös ihan kaikkein aktiivisin niin keppariharrastuksen suhteen. Seuraava ostokki oli sitten tällainen pienehkö pörröponi, sen nimi taisi olla SM Picasso. Ja niin kuin Entru ja Picasso aloitti sellaisen niin kuin mun keppareiden keräilyn. Olisiko mulla parhaimmillaan ollut niin kuin yhtä aikaa tallissa jopa jotain 40 kepparia. Tokikaan nyt kaikki ei ollut aktiivisessa käytössä, mutta vielä niin kuin sellaista aikaa, että en oikein myynyt vielä keppareita ihan hirveästi, koska oli se asenne, että enhän mä tietenkään voi ikinä myydä näitä mun rakkaita keppareita. Mutta pikkuhiljaa tässä justiin 2014 vuoden aikana muistaakseni viimeistään aloin sitten myös myymään keppareita, koska tajusin tosiaan, että niitähän kertyy aika nopeata tahtia tässä. Niin aloin sitten myymään niitä enemmän. Voi olla, että mä olin joitain jo myynyt tuossa aikaisemmin, mutta etenkin niin kuin 2014 eteenpäin aloin aktiivisemmin myymään sekä itse tekemiä että vanhoja ostettuja heppoja. Seuraava hevonen, johon mä aion nyt päättää tämän videon, niin onkin sitten koko mun harrastuksen sellainen iso käännekohta. Se on kaikkein tärkein hevonen kautta aikain. Mua kauemmin seuranneet saattaakin tässä kohtaa jo arvata, että kuka se on. No, kyseessähän on tietenkin Ene Jupiter, eli Jupi, jonka mä omistan edelleen. Ja se tulee varmaan olemaan se vihoviimeinen keppari, jonka mä myyn, enkä usko, että Jupia tuun oikeastaan ikinä myymään. Jupi tehtiin pitkälti yhteistyössä Hileen kanssa. Taisinpa jo piirtää siitä jonkinmoisen kaavan silloin. Jo siinä kohtaa, kun mä sain Jupin valmiiksi, niin mä tykästyin siihen ihan hirmuisesti. Ensimmäisen testiratsastuksen jälkeen Jupi meni sitten Hileelle ja vietti ensimmäisen elinviikkonsa siellä, koska multa loppui hieman kesken toi mohairalanka, mistä Jupin harja on tehty. Ja Hileelle oli vielä kyseistä lankaa, niin me sovittiin, että Jupi menee sinne viikoksi ja sitten Hile tekee sen harjan loppuun siellä. Sen jälkeen Jupi sitten palautui mulle ja siitä tuli semmonen ehdoton lemppari ja vakioasukas mun talliin. Jupi on se heppä, jolla mä oon ratsastanut kaikkein eniten. Se oli se mun päähevonen ja ykköskisaratsu. Ja muun muassa Jupilla mä oon hypännyt mun esteennätyksen, joka on 130 senttiä. Tähän onkin tällä kertaa hyvä päättää tämä osa. Jälleen kerran tällaisen vähän itselleni merkittävämpään hevoseen. Viime osassa tosiaan se oli Michelle ja tällä kertaa Jupi. Jos veikata pitää, niin me ollaan päästy about suunnilleen puoliväliin näissä mun hepoissa, joten luvassa on varmaankin vielä ainakin 2 osaa. Kaikista hepoista ei tosiaan ole aivan hirveästi kerrottavaa, mutta joistain sitten tulee vähän enemmän asiaa. Mutta ehkä ihan hyvä näin, jotta mulla ei ole jokaisesta hepasta ihan hirveän pitkää tarinaa, kun muuten näitä osia tulisi varmaan 100. Tähän loppuun nyt tuli tällainen pieni kurkkaus ihan tuohon 2014 alkuvuoteen, eli jatketaan sitten seuraavassa osassa suoraan siitä. Kiitos, jos jaksoit katsoa. Muista tykätä videosta ja jätä kommentti. Ihan vaikka jos kommentoit vain jonkun emojin tonne, niin sekin auttaa tosi paljon. Olisi muuten kiinnostava tietää, että kuinka monta kepparia teillä on niin kuin ollut omistuksessa koko teidän harrastuksen aikana. Mä paljastan sitten siinä viimeisessä osassa, että kuinka monta heppaa mulla on ollut. Tässä kun näitä videoita tehdessä saan vähän laskettua. Ja kun kaivelen noita arkistoja, niin sieltä tähänkin videoon tuli muutama sellainen heppa, että ai niin, tällainenkin heppa mulla on, kun näin sen kuvan. Niin pikkuhiljaa muistuu sellaisia unohdettuakin heppoja mieleen. Mutta eipä nyt löpistä sen enempää. Ei muuta kuin nähdään ensi videolla. Hei hei!